Sitten kotimaan parketeille. Miesten salibändiliigassa Jyväskylän Happee kohenteli asemiaan tiukassa sarjataistossa, kun se kaatoi Oilersin Espoossa. Ottelussa edettiin tasatahtiin loppusekunneille saakka. Tässä Panu Kotilainen vie Happeen 5-3 johtoon. Oilersin Oskar Hänninen kuittasi kotijoukkueen kavennuksen vain hetkeä myöhemmin. Kahden maalin iltaa viettänyt Juuso Heikkinen vei vieraat hieman onnekkaasti 6-4 johtoon ja tämä jäi lopulta ottelun voittoosumaksi. Oilersin kovasta painostuksesta huolimatta tärkeät sarjapisteet matkasivat Jyväskylään lukemin 7-5. Me pystyttiin pitää taas pää kylmänä, että se on ollut vielä ongelmana, että hirveästi kuumennettu tuolla vaihtopenkillä ja otettu tyhmiä jäähyjä. Tänään oli aivan loistavaa alivoimaa ja hyvä joukkuepeli. Mikä tekee tästä salibändiliigasta näin tasaisen tällä hetkellä? No siis taso on kasvanut ja kyllä siinä varmaan se, että aika paljon tutkitaan vastustajan taktiikoita ja jotkut joukkueet sopii toisille paremmin kuin toiset. Että se on kuitenkin niin taktinen peli, että sen takia sattuu tommosia yllätyksiäkin. Salibändiliigan huomisessa TV-ottelussa kohtaavat Nokian KRP ja Hämeenlinnan Trackers. Suora lähetys alkaa urheilukanavalla kello 18.